Nyt on 4.10. ja on tällainen aurinkoinen päivä. 3.99 ei oo vielä tullut. Eikä todennäköisesti tuukkaa, ainakaan ennen keskiviikkoa. Mä tulin nyt sitten siihen sellaiseen tulokseen, että pitää panna tuo pikkuvilkku nuoren välttiin eteen ja käydä kokeilla, kuinka sillä nyt tuo kyntäminen onnistuu. Traktorilla on, sitä on koottu, 99 on koottu, mutta siinä on vielä tekemistä. Mitään uutta hälyttävää siihen ei ole tullut. Asentajakin on ihan ok, mutta siinä on vain tullut sellaisia pikkujuttuja eteen, jotta se vähän viivästyy. Annahan tuosta tuo kauha kiinni. Pääsin tänään Seinäjoella hakemassa kuvia ja sattumoisin jäi sitten käteen Osmo Action 5 Pro. Elikkä piti se sitten hommata. No niin. Mikähän tässä on raideväli. Lenkahien sisäpuoli, se on 119. Joo. Tässä on sitten tällainen kaavio. Joo. Mitäs tässä nyt pitää muuttaa? Jos tämä on 120 tämä pyörien väli. 118. Siis se on toi. Tällä ei periaatteessa pysty kyntämäänkään. Pitäisi leventää tuota raiden väliä. No joo, kiitos. No niin, nyt sitten tämä ei periaatteessa onnistukaan tällä. Täällä tuosta puolivälistä 41. Tämä on toi B. Tätä pitäisi vähän niin kuin lyhentää. Tämä on nyt tosiaan keskeltä keskelle on 41 ja tämä on tästä keskeltä tänne, se on 48. Tällä ruuvilla säädetään puoliväliin tämä akseli pyöriä. Ja sitä pitää nyt pyörittää ilmeisesti vähän. Tätä pitää nyt kiristää ja laittaa tuonne päin niin paljon kuin se menee. Aha. Tämä on joku 3.2 tai vastaan.
Eli kun tämä on säädetty nyt 16-tuumaiseksi tämä vältti, niin periaatteessa se ei... Jaha, ei se ollut tuokaan. Periaatteessa ei 16-tuumaisena onnistu tuo traktorin peräys, ei levennä noita pyöriä. Mutta minähän vaan tuon tuonne niin kauas kuin se sopii. Noin. Ja se lukitaan tähän. Eli kun on kapia raiden väli, niin pitäisi tehdä kapiempaa kiivua, mutta sehän ei ole nyt niin. Minä tahdon olla 16 tuumaa. Tässä on uudet 16 tuuman vantaakin. Entä voi kyllä 14 tuumaa. Eli tällaista siinä nyt sitten tuli. Ja mitähän tämä nyt sitten on? On tuosta 50. On nyt 5 senttiä enemmän, joo. Ja sitten tämä pitäisi säätää kans. Eli tällä säädetään se, jotta tämä akseli tuloo keskelle pyöriä, raideväliä, pyöriväliin. Ja tällä sitten säädetään, tällä ruuvilla säädetään tämän ensimmäisen siiven paikka. Ja se pitäisi olla alta 415. Niin, se pitää lyhentyä, se pitäisi lyhentyä. Pitää vissiin laittaa se perä. Sitten saa pyöräyttää sen ympäri. Ja... Niin. Sitten mitähän tämä nyt sitten on? 40,5. Tämä ei ole kyllä... Tämä ei ole säädös, tämä vältti näin. Mutta minä menen kokeilemahan. Tässä on nyt 16 tuuman vantahat ja 16 tuumaa sen pidän. Niin nyt sitten tässä on tämä raideväli liian kapia. Ei saa säädettyä tätä aksilaa tässä oikealle kohtaa. Eikä myöskään tätä ensimmäistä kiivua saa säädettyä kohdalle, kun tämä on liian pitkä. Elikkä mennään nyt kokeilemaan, saako tällä ollenkaan minkäänlaista jälkiä. Ja jos ei tällä saa, kun ei niitä säätöjä saa kohdalle,
tuon asteikon mukaan, niin sitten ei kynnetä. Minä en rupia noita pyöriä leventämähän, enkä rupia tätä lyhentämään. Tätä piti jo lyhentää silloin, kun sen sovitin tuolle toiselle traktorille. Koittaa kynnä. Tällä ei olekaan ennen. Mä en ole koskaan kynnä tällä rakkurilla. En minkäänlaisella rakkurilla. Ollaan tultu tänne pellolle. Ollaan tässä yksi maalla. Tämän mä meinaan. Aivan huvikseen se laitettiin. Tuo kuulee ja... Nyt tuota...
tämä nyt ihan, ei se nyt ihan tasastakaan oo, mutta tuota, kyllä se nyt täällä menee. No niin, nyt tuota. Tämä on nyt tämä Osmo Action 5 Pro. Tässä ei ole mitään mikrofonia eikä mitään tuule suoratusta, että nyt tulee niinku raakana se mikä tulee. Elikkä tuli kynnettyä tämä ensimmäinen pala. Ja tuota, kyllä se nyt vähän on toi ensimmäinen siipi ainakin toiselle puolelle mennes paksumpi, mutta mä en nyt anna sen häiritä. Kyllä se siihen kohtuullinen jälki kumminkin tulo. Nyt olisi sitten seuraavaksi tämä pala, mikä menee tuohon niipan taakse. Tämä on yli 2 hehtaaria sitten. Pitää katsoa, että kun mistä, minkä päin tämä nyt kannattaa kaataa. Ei ole kaataa, kun kääntää. Tässä ei ole vakua, pitää käydä katsomassa, onko se. Tuolla se vaku. Sopisi kyllä hyvin, jotta kumpikin on käännetty. Niin kuin, jos tästä löytyy vako, niin se käännetään tänne. Joo, kyllä se on parempi kääntää tänne. Ei tässä käynyt, kun on tässä selvästi havaittava vako. Siinä on nyt sitten levitetty vähän maata. No niin, nyt tuota. Kello on oikeastaan se on 5. Ja täältä niin. Olen nyt kyntänyt täällä jo aikaa. Ja tuota niin. Oikeastaan se tähän asti tämä on mennyt yllättävän hyvin tällä rakkarilla. Tässä on nyt savisempaa tämä, mitä nyt kynnetään ja oikeastaan kun katsoo, niin se tuota on aika hyvännäköistä kyntämistä. Kun tämä on raskahampi vetää, niin se vähän menee nämä vältit. Pikkuisen siirtyy sivusuunnassa, kun ne siirtyy sivusuunnan, niin sitten tuo ensimmäinen siipi ei näytäkään niin suurelta, mitä se tuolla rapamaalla näytti. Kyllä tämä tässä tuntuu sujuvan ja no, se on nyt maanantaina tämä homma nyt sitten jatkuu, kun mulla on taas tuota huomenna ja ylihuomenna pikkuisen jotakin muuta. Ja maanantajaan mulla tuloa nuohoja 9 aikana ja sen jälkeen pääsee tän kyntämähän. Tällä pystyisi ajamaan kovempaakin tällä rekottimella, mutta ne on nyt parea ajella pikkuisen tuota iisisti, niin ei tunnu ole vältille mitään, kun täällä on tuollaisia, jonkun verran tuollaisia isoja kiviä, niin ihan palat lentelee, jos oikein liikaa rupeaa ajaa. Tässä tuota tuli tällainen liippa. On pikkuisen niin kuin märkää.
vähän märkää, että pitää koittaa saada tehtyä. Tuota pitää kääntää tämä tähän toiseen. On tullut vettä täällä nyt tuota syksyn mittaan niin kuin liikaa, että tämä homma olisi ollut parempi tehdä vähän ennen. Paljonkin ennen. Tässä on sellaista mäkisavia, tällainen niikko. Tämä ei ole oikein. Ei ole kauhean hyvä ollut koskaan. Kyntää, mutta kun nyt kun tästä hakattiin puut pois, niin on parempi ennen. On tämä joskus huonompikin ollut. Näin päästiin takaisin tuonne. Kyllähän tämä on näppärä verrattuna 399. Tietysti kuttom on lyhkäisempi ja Tämä on tämä vaihteisto mukavee, tämä suunnanvaihtaja. Tässä on tuo pikavaihdekin, tietysti sekin vauhtaa. Ja saattaa olla, kun mulla jää kevääksi yksi pala kynnettävää, koska on parempi kyntää keväällä. Nythän mä viime keväänä otin 399:stä ne paripyörät pois ja kynnin ne sitten siinä välillä. Mutta tämä on varmaan niin, että mä en tähän laita paripyöriä ensi keväänä ollenkaan. Ja mä kynnänkin tällä sitten, kun tässä ei ole paripyöriä, niin kesken kaiken ei tarvitse ottaa niitä paripyöriä pois. Mä kyllästyin niin tähän paukuttamiseen niiden paripyörien kanssa silloin viime keväänä. Niin tuolla tiellä en laita niitä. Se nyt sujuu ilman paripyöriäkin tuo kylmä. Tässä on viistopää tästä pellosta, niin tämä on vähän tämä kääntyminen tällaista outoa. Tämä tästä on nyt tosiaan vähän yli 5, niin mä näytän, että tämä tänä päivänä on 6 asti kyntämässä. En kumminkaan sen kauppaa. Katsotaan nyt, kuinka tämä tästä tulo kynnetty.
Ja voin siinä mallissa, että tässä on tuo, tuo reuna, mihin on noin vähän tuota kiviä ja sitten tuo saari, niin ne on tästä pois, että tällä, tällä puolella ei ole kuin suoraa kyntämistä ja sitten tuolla toisella puolella on nyt vähän sama juttu. Tää vähän tänä iltana testata tätä Action 5. Mulla on iltapäivällä se kuvaushomma. Meinaan ottaa pitkästä aikaa siinä Sonynkin käyttöön. Täällä kuvata oikeastaan saa vähän niin kuin kolmella kameralla. Ja tuota sen näköistä, kuinka se oikein tapahtuu. No niin, nyt täältä. Tätä niippaa nyt pitää ensiksi vähän sitten peluutetaan tuonne takaisin. Näin, tämä on justiin tämä. Tämä niippa on justiin sen levyinen, että tuolla ruiskulla saa ruiskutettua niin koko leveyden, jotta kun se tuonne peruuttaa, niin tulee ruiskutettua sitten kaikki, kun siitä lähtee pois. Tässä on tuota timoteita kerääjäkasvina ja kyllä sitä näyttää nyt tässä jonkun verran olevan. Ja vähän huonosti mun mielestä onnistuu tänäkin vuonna tuo kerääjäkasvin kylväminen, mutta kyllä mä uskon, että se siitä taas ensi keväänä jotakin uutta viritystä sille tekee, niin kyllä se siitä. Timoteita pystyy laittamaan, kun se tuota saa vetää pintahan ja se on sen verran hyviä juoksemaan ne siemenet, mutta raiheina ei kyllä oikein voi. Se ei juokse niistä putkista. Ja tämä vedättää vähän, on se sen verran kovaa savi. Vähän kierrä tämä pää, mutta ei sinua haittaa. Itselle mä tätä kynnen.
tästä täällä nyt pois. Pää ei ole aika hienoa. No joo. Tällaista tämä on tämä Ysäri Överrumilla tynny. On vähän savisempaa maata kuin tuossa aluksi oli. Kyllä se periaatteessa mulle kelpaa. No tuota, kello on nyt 6, niin mä taidan tästä kumminkin tämän päivän hommat vähän lopetella ja pitää vähän tutkailla näin.